No niin. Terve, terve. No, mä pohjustan tätä meidän juttua, eli siis tiedätte, että tässä on Jalmari ja mä oon Antero ja mä oon ainakin itse henkilökohtaisesti kiertänyt Helsingissä aika paljon. On Kehä Ykkösen varsia, ratikkaa, mestat, pyörällä pohjoisessa, mutta yksi paikka on semmonen, missä mä en ole koskaan käynyt. Jakomäki. Jakomäki. Ja mulla on semmonen olo, että tänään me mennään Jakomäkeen. Minkälainen fiilis on lähteä Jakomäkeen? Ihan helvetin innostunut, että Jakomäki on niinku, se on vähän niinku tämmönen Suomen Berliini. Eli kulttuurikohtaa. Ja... Berliini joo kyllä, paras vertaus. Ei tohon voi lisätä oikein mitään. Berliini, Helsingin Berliini, kyllä. Jakomäki. Mä oon itse henkilökohtaisesti käynyt pari kertaa Jakomäessä sille lomamatkolla. Niin sä oot käynyt siellä ohi mennä, mutta oliko se enemmän semmonen niinku päiväkistä? Joo, siis semmonen ihan nopea piippu. katsomassa tämmönen. Okay. Ja odotellaan tässä tätä meidän kolmatta kumppania Aleksia vielä vähän aikaa. Ja... Kyllä. Musta tuntuu, että tänään on hauskaa. Tänään on hauskaa varmasti, koska ymmärrettävästi Jakomäessä on aivan saatanan hauskaa kuuleman perusteella. Kiitos. Me jatkamme hetken. Kyllä, moikka.